Tässä tiivistelmässä käsitellään nyt nimenomaan islamilaista terrorismia, joka tänä päivänä on hyvin vallitseva uutisotsikoissa. Aluksi pitää sanoa ja korostaa sitä, että siis islam ei tarkoita terrorismia. Tähän ei voi vetää yhtäläisyysmerkkejä. Muutkin harjoittaa ja on harjoittanut terrorismia kuin pelkästään muslimi. Myöskin tänä päivänä. Tämä keskittyy moderniin islamilaiseen terrorismiin sen vuoksi, että se vaan on niin kuin tämän aihe. Tässä ei lähetä siihen, että muut kuin nuopi tai mutta IRA tai Suomen aktivisti tai jotakin muuta. Tässä käsitellään islamilaista terrorismia ja sen takia tässä käsitellään vain muslimiterroristeja ja heidän toimintaansa. Siinä kartta alueesta, josta puhutaan, tai suurin piirtein siitä alueesta, mistä puhutaan. Niin kuin sanottua, täällä on huomattavasti öljyä, ja sen takia tämä alue on niin kuin tämmöinen maailmanpolitiikan ja maailmantalouden yksi keskipisteitä, yksi tärkeitä alueita. Käydään tämmöisten erilaisten merkkipaalujen kautta suunnilleen kronologiana läpi, vaikka tässä vetäänkin mutkia suoraksi. Tarkoitus ei ole tehdä kattavaa yleisesitystä aiheesta, vaan semmoinen tosiaankin niin kuin tiivistelmä ja mielellään semmoinen, että se olisi peruskoululaisten hallittavissa. Lähdetään ensimmäisestä maailmansodasta, eli ei nyt ihan modernista, mutta kuitenkin riittävän modernista ajasta. Eli ensimmäisessä maailmansodassa Ottomaanien imperiumi, eli nykyään puhutaan Turkista, oli keskusvaltojen puolella, Saksan puolella, ja se siis hävisi sodan ja se imperiumi hajosi. Britit etenkin yllytti arabeja kapinoimaan sitä Ottomaanien valtaa vastaan ja hajottaa sitä imperiumia. Käytännössä Ranska ja Englanti jakoi sen osiin. Sen Turkin hajonneen imperiumin ydinalueet säilyi Turkkina, mutta sitten tämä Lähi-idän alue paloteltiin. Ja tarkoituksella luotiin tämmöisiä toimimattomia alueellisia kokonaisuuksia. Se taas sitten aiheutti niinku katkeruutta väestön keskuudessa. Eli etnisiä ryhmittymiä ei otettu mitenkään huomioon, vaan niitä pilkottiin ja ahdettiin samoihin valtioihin. Samoin luonnonolosuhteita ei otettu mitenkään huomioon. Tarkoitus oli, tämä oli niinku tämmöistä hyvin tyylipuhasta hajota ja hallitse politiikkaa, sama kuin Afrikassa silloin imperialismin aikaa. Saudi-Arabia syntyi osittain englantilaisten tuella. Saudi-Arabiasta tuli heti tämmöinen, kun Saudi-suku nousi valtaan, niin siitä tuli tämmöinen epätasa-arvoinen monarkia. Se nojautuu hyvin vahvasti tämmöisen wahhabiittien tämmöiseen uskonnolliseen tulkintaan tai uskonnolliseen ryhmittymään, joka tulkitsee islamia hyvin jyrkästi ja hyvin kiihkeästi ja hyvin kiihkuisesti. Ja just tämä, että Saudi-Arabia, joka on yksi maailman rikkaimpia valtioita noin niin kuin luonnonvarojen suhteen, niin se on hyvin epätasa-arvoinen ja lisäksi siellä on niin kuin tämmöinen uskonnollinen kiihkolaisuus sitten ollut niin kuin oikeastaan koko ajan sillä taustalla. Se on sisäänrakennettu siihen koneistoon. No, hypätään ajassa aika paljon eteenpäin. Vuoteen 1949 jätetään sieltä hyvin paljon tavaraa pois. Ja mainitaan tuo Israelin synty. Otetaan se siksi, että juutalaiset kävi tämmöisen hyvin onnistuneen terrorikampanjan sekä brittejä että sitten sitä alueen arabiväestöä palestinalaisia kohtaan. Ja tällä he loi niin kuin tämmöisen esimerkin siitä, että se terrorismi kannattaa ja se toimii. Lisäksi tästä seurasi sitten koko arabimaailman keskuudessa tämmöinen raivo ja katkeruus. Tietysti kaikkein eniten ne paikalliset asukkaat oli katkeria niistä alueen menetyksistä ja siitä, että he joutuivat niin kuin lähteä omilta asuinpaikoiltaan. Mutta sitten koko arabimaailma ja koko islamilaisen maailman niin kuin, siellä raivoa herätti Jerusalemin kohtalo. Eli Jerusalem on pyhä sekä juutalaisille että muslimeille, ja nyt niin kuin molemmat osapuolet katsoo, että sen toisen, tai molemmat uskonnot tietyllä tavalla katsoo, että se toisen uskonnon läsnäolo sillä alueella niin kuin
häpäisee sen pyhän kaupungin. Ja tietysti sitten myöhemmin nämä Israelin ja naapurien väliset sodat on lisännyt sitä katkeruutta Israelia kohtaan ja tämmöistä kostohimoa ja kaunaa. No sitten mainitaan Iranin islamilainen vallankumous vuonna 1979, jossa länsimaiden tukema shahi, hyvin maallistunut hallitsija, korvattiin sitten tämmöisellä tiukalla islamin tulkintaa edustavalla pappisvallalla, eli tämmöisellä teokratialla. Olennaista on Yhdysvaltain nöyryttäminen. Iranilaiset opiskelijat otti Yhdysvaltain suurlähetystön henkilökunnan panttivangiksi. Niitä panttivankeja yritettiin vapauttaa, se epäonnistui täysin se yritys. Yhdysvaltain erikoisjoukkojen sotilaita kuoli siinä ja sitten iranilaiset niin kuin häpäisi niitä ruumiita. Tämä oli hyvin suuri nöyrytys Yhdysvalloille. Ja tietyllä tavalla niin kuin, tässä niin kuin se länsimaiden semmoinen voittamattomuus rikkoutui. Eli nyt niin kuin Iran osoitti sen, että länsimaat ei ole haavoittumattomia, länsimaat ei ole voittamattomia, vaan niitä vastaan voidaan taistella. Ei voi unohtaa Neuvostoliiton käymää sotaa Afganistanissa vuosina 1979-89. Tämä on hyvin olennaista tuolle. Eli muslimimaailmassa tämä nähtiin niin kuin tämmöisenä maallisen kommunismin ja sitten islamin välisenä taisteluna. Ja sinne virtasi arabimaista vapaaehtoisia, etenkin Saudi-Arabiasta. Saudi-Arabiassa se niin kuin ylempi arabiväestö elää niin kuin monesti, voisi sanoa, että semmoisessa käsittämättömässä rikkaudessa. Siellä on niin kuin hyvin paljon hyvin rikkaita ihmisiä, mutta nimenomaan siellä yhteiskunnan yläluokissa. Ja sinne on syntynyt tämmöinen joutilaiden nuorten miesten porukka, jotka yrittää kuluttaa aikaa, miten parhaiten näkevät. Ja osa siitä porukasta on parhaaksi nähnyt sen, että he on niin kuin ruvennut tämmöiseksi, tulkitsee islamia hyvin tiukasti, hyvin niin kuin kiihkeästi. Ja he sitten esimerkiksi tänne Afganistanin sotaan lähtivät sitten vapaaehtoisena puolustamaan islamia ja islamin kunniaa. Ja sitten täällä oli tämmöisiä jo valmiiksi jonkun verran tämmöisiä radikaalimuslimeja, mutta tästä syntyi sitten semmoinen kierre, että ne sitten niin kuin radikalisoi toisiaan niin kuin koko ajan enemmän ja enemmän. Ja arabimaista virtasi myöskin rahaa sinne. Yhdysvallat toimitti aseita ja koulutti näitä vastarintataistelijoita, koska oli kylmä sota ja nämä taisteli Neuvostoliittoa vastaan, joka oli Yhdysvaltain vihollinen. Pakistan toimi Yhdysvaltain välikätenä. Pakistan tarjosi alueen, Pakistanhan on Afganistanin naapurimaan, se tarjosi alueen näille koulutusleireille, sieltä myöskin tiedustelupalvelu ja armeija osallistui siihen koulutukseen, jonkun verran myös muihin operaatioihin. Ja tällainen niin kuin Pakistan oli sitten Yhdysvaltain liittolaisena siinä. Tämä taas heikensi Yhdysvaltain ja Intian välejä ja ajoi sitten Intiaan niin kuin lähemmäs Neuvostoliittoa. Intia ja Pakistan on vihollisia keskenään. No, sitten tuli ensimmäinen Persianlahden sota, eli Desert Storm. Ja tässä niin kuin arabiterrorismin kannalta tai muslimiterrorismin kannalta niin kuin olennaista on just se Yhdysvaltain ja muiden länsimaiden sotilaiden saapuminen se Saudi-Arabian maaperälle. Eli ennen kuin ne pysty hyökkäämään Irakiin ja se armeija koottiin, niin se koottiin se Saudi-Arabian alueelle. Ja kun niistä Afganistanissa taistelleista vastarintaliikkeen jäsenistä iso osa oli saudeja, ja ne oli tosiaan niin kuin tämmöisiä hyvin fanaattisia, hyvin kiihkeitä muslimeja, niin heidän mielestään se Yhdysvaltain läsnäolo sillä alueella niin kuin häpäsi tämän Saudi-Arabian ja Mekan, jotka on niin kuin pyhiä paikkoja, tai Mekka ja Medina on pyhiä paikkoja niin kuin muslimeille. Ja tämä teki sitten Yhdysvalloista niin kuin tämmöisen lopullisesti tämmöisen niin kuin muslimiterrorismin ykköskohteen. Et vaikka nämä ei pitänyt Saddam Husseinista eikä auttanut ja puolustanut häntä, päinvastoin hän oli hyvin tämmöinen maallistunut hallitsija ja sen takia hän ei ollut näiden äärimuslimien suosiossa. Mutta kuitenkin niin, tämä Yhdysvaltain tulo sinne alueelle, niin se nähtiin pahana. Sitten Somalian sisällissota, joka käytiin, tai sitä on käyty ties kuinka monia vuosia.
Mutta vuosina 1992-1994 Yhdysvallat osallistui tähän Somalian sisällissotaan. Kun Yhdysvallat oli murskannut Husseinin tai Saddamin siellä Persianlahden sodassa, niin ne ajatteli, että tämmöinen yksi Somalian sisällissota on pikku välipala siinä ja että he rauhoittaa sen tilanteen asevoimin. Mutta se epäonnistui ihan totaalisesti ja elokuva Black Hawk Down kertoo tästä kuuluisimmasta tapauksesta, missä Yhdysvaltain sotilasosasto yrittää vangita tämmöisen sissipäällikön Mogadissussa ja se epäonnistui se operaatio ihan täysin. Ja tässä rikkoutuu sitten taas se kuva sitä Yhdysvaltain voittamattomuudesta, jota oli rakennettu siinä ensimmäisessä Persianlahden sodassa, mutta nyt sitten kävi ilmi, että amerikkalaiset on lyötävissä, amerikkalaisia voidaan haavoittaa. Ja ennen kaikkea se, että kun siellä Mogadissussa amerikkalaiset sai turpaansa ja sitten aika pian sen jälkeen lähtivät pois, niin näytti siltä, että nimenomaan kun niihin amerikkalaisia satutetaan riittävän kovasti, niin ne vetäytyy häntä koipien välissä. Ne ei ole niin kuin kovia, niillä ei ole semmoista kovuutta ja tämmöistä. Tämä kuva syntyi niin kuin siellä Somalian aikaan. Tšetšenian sodat. Vuosina ensimmäinen Tšetšenian sota 1994-97 ja sitten toinen vuonna 1999. Tämä ei liity Yhdysvaltoihin niin kuin millään tavalla, vaan tämmöinen muslimienemmistöinen Tšetšenia yritti itsenäistyä Venäjästä. Se julistautui itsenäiseksi, mutta Venäjä ei sallinut sitä itsenäisyyttä ja Boris Jeltsinin aikaan sitten käytiin ensimmäinen Tšetšenian sota, hyvin verinen operaatio. Ja sitten 99 Putinin valtaan noustua toinen Tšetšenian sota ja Tšetšenia liitettiin sitten takaisin Venäjän yhteyteen. Tästä seurasi venäläisten hyvin brutaalista toiminnasta seurasi sitten tämmöinen Kaukasuksen muslimien radikalisoituminen ja sitten Tšetšenia on toiminut tämmöisissä erilaisissa kansainvälisissä terrorijärjestöissä. Ne sai tukea sitten näiltä arabiterrorijärjestöiltä ja sitten vastineeksi on antanut miehiä ja on antanut tukea sitten näiden järjestöjen käyttöön. No, tämän jälkeen seuraa terrori-iskuja ja niiden kostoiskuja ympäri maailmaa. Täällä on ensimmäinen World Trade Centerin isku, eli se ensimmäisessä iskussa se yritettiin sortaa pakettiautoihin sijoitetuilla räjähteillä. Keniassa Yhdysvaltain suurlähetystö iskettiin ja siinä kuoli paljon yhdysvaltalaisia. USS Cole-nimisen sota-aluksen kylkeen ajettiin tämmöisellä räjähteillä lastatulla veneellä ja siinä kuoli Yhdysvaltain sotilaita. Yhdysvallat vastasi näihin ampumalla ohjuksia Keniaan ja ynnä muuta kaikkia tämmöisiä, mutta ei ruveta luettelemaan niitä. Ja pikku paussi. No niin, ja tähän aikaan sitten syntyy tämmöinen franchising-terrorismi. Tämä franchisinghan on liike-elämän termi ja tarkoittaa sitä, että esimerkiksi vaikka kotipizza on franchising yritys, eli yrittäjä niin kuin ostaa kotipizzalta oikeuden käyttää sitä kotipizzan nimeä ja valmistaa niitä kotipizzan tuotteita ja sitä hyvästä sitten paitsi että maksaa sen liittymismaksun, niin myöskin tilittää osan niistä voitoista sinne emoyhtiölle. Mutta joka tapauksessa tässä terrorismin yhteydessä tämä franchising-terrorismi tarkoittaa sitä, että niin kun kuka tahansa saattoi tehdä iskun ja ilmoittautua osaksi sitä kansainvälistä terrorijärjestöä, tässä tapauksessa Al-Qaidaa. Ja Al-Qaidahan oli luonut Osama Bin Laden jo siellä Afganistanissa. Hän oli verkottunut hyvin voimakkaasti niiden Afganistanin sodan veteraanien kanssa. Ja tätä kautta tämä levisi hyvin laajalle nämä hänen ajatuksensa, nämä hänen ideansa. Ja tosiaan näitä erilaisia järjestöjä syntyi sinne tänne. Ne oli niin kuin käytännössä niin kuin omia laitoksiaan, mutta että ne toimi niin kuin tämän Al-Qaidan yhteisnimikkeen alla. Ja tosiaan periaatteessa niin kuin kuka tahansa saattaa tehdä terrori-iskuja ja sitten vaan ilmoittaa niin kuin jälkikäteen, että, jo, että hän teki tämän Al-Qaidan nimissä. Ja sillä tavalla niin kuin Al-Qaida saa tämän niin kuin omalle merittilistalleen tämän iskun, jos niin kuin näin halutaan ajatella.
No sitten missään nimessä ei voi unohtaa kaikkein tärkeintä, kaikkein suurinta terrori-iskua, eli tämä 11.9.2001 World Trade Centerin iskut New Yorkissa. Al-Qaida johti näitä lentokoneita, tai sitä kun lentokoneella lennettiin näihin New Yorkin tornitaloihin ja Pentagoniin, eli Yhdysvaltain puolustushallinnon rakennukseen. Ja tämä sitten laukasi ensinnäkin Afganistanin sodan, koska Taliban ei suostunut luovuttaa sitä Bin Ladenia, joka toimi sieltä Afganistanista käsin, niin sitten Yhdysvallat sai YK:lta luvan hyökätä sinne Afganistaniin. Ja näin Yhdysvallat sitten tekikin. Taliban kukistui nopeasti, mutta tosiaan tämä sota jatkuu siellä Afganistanissa edelleenkin. Seurasi Irakin sota, eli toinen Persianlahden sota. Tässä Yhdysvallat käytti sitä samaa selitystä, eli että se World Trade Centerin isku oli niin kuin osittain johdettu sieltä Irakista. Tähän liittyy just nämä Irakin joukkotuhoaseet, ja tuonne on jäänyt virhe pieni hetki. Eli siis, että Irakissa olisi niitä joukkotuhoaseita. YK antoi luvan hyökätä sinne Irakiin ja Saddam saatiin kukistettua, mutta se ei kyennyt ottamaan sitä Irakia haltuussa se uusi hallitus, vaan siellä on niin kuin tämmöinen kaos. Ja tämän kaauksen seurauksena sitten syntyi ISIS ja se syntyi nimenomaan siellä Irakissa. Eli kun Yhdysvallat ilmoitti, että Saddam Husseinin aikaan Irakissa on terroristeja, niin se ei pitänyt paikkaansa, mutta sitten kun Yhdysvallat oli kukistanut Saddamin, niin sen jälkeen siellä Irakissa oli niitä terroristeja. Sitten arabikevät 2010-2011 liittyy tähän sillä tavalla, että tämä arabikeväthän tarkoittaa erilaisia kansannousuja eri arabivaltioiden epädemokraattisia hallituksia vastaan. Ja näistä seurasi sitten mielenosoituksia, sisäisiä levottomuuksia, vallanvaihdoksia, tämä niin kuin vanha stabiliteettijärkky. Ja monesti nämä, tai yleensä nämä hallitukset pisti jollakin tavalla vastaan, mikä tarkoitti sitä, että sen vastarintaliikkeen piti sitten radikalisoitua nopeasti, sen piti niin kuin ryhtyä väkivaltaisiin toimenpiteisiin. Ja vastaavasti sitten näissä oikeastaan kaikissa maissa oli ollut niin kuin jonkunlainen tämmöinen hallinnon vastainen vastarintaliike, ja nyt nämä vanhat järjestöt sai sitten uutta voimaa, kun se sortokoneisto luhistui. Esimerkiksi Egyptissä Egyptin hallinto oli pitänyt islamilaiset, tai siis muslimiveljeskunnan, jota pidetään tämmöisenä radikaalina, jopa terrorijärjestönä, niin se oli pidetty kurissa, mutta sitten kun tämä vanha hallinto sortui ja nämä sortotoimet lakkasi, niin sitten se muslimiveljeskunta niin nousi kukoistukseen. Vuonna 2011 Osama Bin Laden kuoli. Yhdysvaltain erikoisjoukot kävi tappamassa sen Pakistanissa. Kaiken huippu oli se, että Pakistan, joka on Yhdysvaltain liittolainen, niin tämä Bin Laden asuu Pakistanin turvallisuuskoneiston, en muista oliko se armeijan vai turvallisuuspoliisin tämmöinen toimipaikka, niin sen naapurissa. Ja pakistanilaiset ei tiennyt tästä virallisesti ainakaan yhtään mitään. Ja tässä niin kuin lopullisesti sit paljastui se, että miten Pakistan on niin kuin sekaantunut siihen Afganistanissa alkaneeseen tämmöiseen islamilaiseen terrorismiin. Ja Pakistanin hallintokoneisto on siinä niin kuin ollut sitä järjestämässä ja jossain määrin jopa mukana. Syyrian sisällissota, tämä niin kuin oli taas yksi eteenpäinmeno näiden terroristien kannalta. Eli kun Syyrian Bashar al-Assad, tämä johtaja, vahva mies, yritettiin kaataa, niin hän käytännössä kukisti jo sen vastarinnan, mutta sitten ulkovallat puuttu siihen tilanteeseen. Ja sitten vastarintaliike rupesi ostaa tai värväämään tämmöisiä radikaaleja muslimitaistelijoita, jotka sitten toi ne omat terrorin keinonsa sinne Syyriaan. Lisäksi sinne syntyi omia ryhmittymiä, ja sitten tietysti kun monet ulkovallat on siihen sekaantunut, niin tuloksena on ollut aivan kammottava sekasotku. Ja se on, Syyrian tilanne on edelleenkin auki ja hyvin, hyvin sekava, hyvin niin kuin karu tilanne.
Viimeisenä mainittava ISIS, joka syntyi siitä Irakin kaauksesta, mutta sitten kun se naapurimaa Syyria oli joutunut sisällissotaan, niin se laajeni myöskin sinne. Ja sitten ISIS esitteli maailmalle omaa versiotaan tästä islamista, joka on hyvin uskonkiihkonen, hyvin tämmöinen niin kuin, äärimmäinen tulkinta islamista. Ja ISIS kehitti vielä entisestään tätä Al-Qaidan franchising-terrorismi-ideaa. ISISin nimissä myöskin niin on tehty paljon terrori-iskuja ympäri maailmaa. Ihmiset tekee iskun ja sitten ilmoittaa niin kuin jälkikäteen, että teki se ISISin nimissä. Ja ISIS siunaa sen sitten ja ilmoittaa, että kyllä, tämä on meidän miehiä. Mutta pointti ei ole siis siinä, että nämä, islam niin kuin automaattisesti tarkoittaa terrorismia. Että nämä nyt on vaan sitten ihmisiä, jotka on valinnut sen terrorin omaksi vaikutuskeinokseen. Ja heillä ei ole niin kuin tämmöistä, sanottaisiko niin kuin virallisesti poliittista päämäärää, vaan se uskonto on niin kuin se, minkä asia tai nimissä he toimii, mutta koska he pyrkii vaikuttamaan niin kuin valtioiden ja ihmisten elämään, niin et käytännössä tämä uskonto on muuttunut niin kuin heillä tämmöiseksi poliittiseksi liikkeeksi. Ja tämä terrorismi on sitten se keino, millä he pyrkii niitä omia tavoitteitaan ja omia etujaan ajamaan. Mutta tässäpä tämä tiivistelmä.